Terve! Nyt tällä videolla mä ajattelin vähän puhua horoskoopeista. Ja minä olen vesimies. Ja löysin muutaman kivan ja todella osuvan tekstinpätkiä netistä mikä mä en kopioi ja laitoi yhdeksi tekstiksi. Mä voisin vähän lukia tästä. Ja tässä on nyt lukea, että luonnon kiertokulussa vesimies edustaa aikaa, jolloin valo lisääntyy, mutta talvi ei ole vielä antanut periksi. Tämä on aikaa, jolloin monien ihmisen henkinen jaksaminen on kovalla koetuksella, ellei omasta elämästä löydy samaa kasvavaa innostusta valoa, jota aurinko kasvaa. Alkaa tulla, niin kuin ohotapa nyt, aurinko kasvassa määrin jakaa valkoisille hangille ja jäisille kaduille henkistä energiavarastoa alkaa vähissä. Tarvitaan kokonaan uutta näkemystä ja uusia oivalluksia, joita tulevaisuus tuntuisi mielekkäältä ja valoisalta. Vesimiehet ovat eläinratamme suuria oivaltajia, jotka pystyvät näkemään tulevaisuuden verhon läpi. Tämä ainutlaatuinen lahjakkuus tekee vesimiehistä outoja ja usein yksinäisiä ihmisiä. Ja tämän mä en oikeasti alleviivaan ja allekirjoitan, että vaikka mä olen sosiaalinen näin, niin minä olen aika yksinäinen, että minulla ei ole oikeasti paljon ystäviä. Ja ne vähäiset ystäviä, mitä mulla on, mä pidän niistä niinku kynsiä hampaan tarkulla kiinni. Sitten on... Joiden näkemykset ymmärretään lähes poikkeuksetta vain omien etujen ajamiseksi, vaikka vesimies aina ajattelee enemmän muita kuin itseään. Ja tämän mä kans alleviivaan ja allekirjoitan täysin, koska minä olen semmoinen persona ja ihminen, niin että minä ajattelen aina muiden parasta ja muiden etua, ja siellä taka-alalla on vasta oma etu ja oma etu on niinku taka-alalla, että se on niinku siellä ihan taka-alalla, mutta toisten niinku hyvinvointi ja jaksaminen ja mitä oikeasti toisille kuuluu ja toisen auttaminen ja välittäminen on mulle niinku tosi lähellä sydäntä ja on tärkeä asia mulle. Tämä mä alleviivan ja allekirjoitan täysin. Sitten vesimies on lojaali ystävä, hyvä kuuntelija. Hän vaatii lojaaliutta myös kavereitaan. Hän saattaa olla jopa mustasukkainen ystävyyssuhteistaan. En mä muistakseni ole kyllä mustasukkana, mutta oikeasti mä oon joka mun tuntee täysin ja on saanut minusta ystävää, niin minä olen oikeasti lojaali ja tosi hyvä kuuntelija, että joskus tarvii vaan sen vierelle hyvän kuuntelijan ja omasta puolestani mä voin sanoa, että mä oon tosi hyvä kuuntelija. Jos pystyy, niin jos jotain pitäisi kehua itsestään, niin mä oon oikeasti hyvä kuuntelija. Sitten jatketaan. Ja tämä on, että jos vesimiehen pettää kerran, hän ei todennäköisesti päästä enää lähelle. Ehkä se on niin, että jos mun pettää, niin mä en välttämättä tiedätkö niin kuin luota yhtään tai tiedätkö, tai jos luota, niin se vie ihan törkeen pitkään ajan, jos silloin, enkä mä en silloin luota täysin. Tämän kanssa mä alleviivan ja allekirjoitan. Sitten lisäksi hän kaipaa ystäviltä säännöllistä yhteydenpitoa, juttu vesimiehen kanssa voi jatkoa kuukausienkin päästä siitä, mihin viimeksi jäätiin. Ja tämän mä allekirjoitan ja alleviivaan todella voimakkaasti ja vahvasti, koska mä olen tosi sosiaalinen ja kirjoittelen paljon Facebookissa, WhatsAppissa, Instagramissa jonkin verran, mutta WhatsApp ja Messenger on se tärkeimpiä. Ja Telegrami on se, missä mä kirjoittelen yhden ystävän kanssa, mutta sitten mulle tulee se välillä se niinku vastareaktio siitä, että voi olla, että mä lähes joka päivä tai en mä päivittäin, mutta silloin aika viikoittain
laitan tuota viestiä jollekin ystävälle. Ja mä voin kuvitella, että se käy raskaaksi tai stressaavaksi tuota, että kun mä joka päivä tai joka viikko laitan viestiä, niin, niin tuota, se varmasti vähän stressaa ja vähän jota, että ei jaksa puhua tai hidentää viestiä jotain. Niin ymmärrän täysin, mutta mä oon mä. En mä voi mitään, että mä oon sosiaalinen, mä haluan pitää ystävistä, ystävyyssuhteista ja luoda niitä ystävyyssuhteita hyvien kavereiden. Haluan tehdä hyvistä kavereista hyviä ystäviä. Että tämän kanssa mä alleviivaan. Sitten, hauskoja huumorintajuiset ystävät miellyttävät vesimiestä. Allekirjoitan ja alleviivan tämän. Ja mitä oudompia, mitä erilaisempia oma ja omalaatuisempi huumorintaju on, niin mun kanssa tulee oikeasti pirun hyvin toimia. Ja sitten tässä on, että tärkeintä on, että hän saa olla oma itsensä. Mä todellakin arvostan semmoisen ihmisen, joka oikeasti niin pitää ja arvostaa mua justiin semmoisena omana outona itsenäni, minkälainen mä oon. Mä tosiaankin arvostan semmoisen ihmisiä. Ja parhaan ystävän kanssa vesimies voi helposti maata hiljaa, vaikka tuntea sieltä puhelinta, koska se on ihan ok. No, mä allekirjoitan tuon puhelin, on mulle tärkeä. Ja voin kirjoitella, tai kirjoittelenkin Messengerissä ja WhatsAppissa puhelimella viestejä ja tekstiviestit ei nyt niinkään, mutta tykkään kirjoitella puhelimella ja selata puhelinta. Ja etsiä vaikka mitä juttuja niin kuin netistä, internetistä, niin kuin jos mä tarvitsen neuvoa tai infoa johonkaan, mä etin netistä. Sitten tästä vesimies rakastaa syvällisiä juttuja ja lautapelejä keittiön pöydän ääressä. No, mä tykkään syvällisistä keskustelusta, mutta mulla ei tosiaankaan ei ole monta tai yksi, korkeintaan kaksi tai kolme on semmoista, kenen kanssa me jutellaan niin todella syvällisistä asioista, mutta niitäkään ei voi kaikkien kanssa todellakaan jutella. Se tarvii sen oikeanlaisen kemian yhteyden niin kahdemmisen väliin, että mä rupean puhumaan syvällisiin. Sitten samalla hän on aina valmis seikkailu. No minä olen aina valmis seikkailu. Aivan sama, että mikään, niin kyllä varmasti lähden seikkailuun. Mutta sitten tässä yksi vesimies osaa mennä minnekään, mutta ystävän seura on tärkeää. No kyllä se on mukava tiedä, mennä ja tulla ystävän seurasta tai jonkun toisen kanssa, tiedätkö. Mä kerron, että tässä on hyvä esimerkki, no yksi hyvä ystäväni Juha, mutta mä en sano sitä sukunimeltä, se jää pimentoon ja parempi niin. Niin, mutta aikoinaan kun mä kävin salilla, kun mä sain käydä salilla, ja niin Juha oli semmonen ystävät, joka passitti ja tsemppasi mua salille lähtemään ja otti mut mukaan salille ja näin ja toisinpäin. Tämmösi juttu, että ystävän kanssa voi mennä vaikka maailman ääriin, niin koskaan ei tule tylsä. Sitten yksin vesimies ei osaa mennä minnekään. Tuo me käytiin läpi. Toisaalta vesimies näytti yksilöstä kaipaa omaa aikaa tasaisin väliajoin. No, mulla tulee keväisin ja syksyisin ja näin talvisin, kun pimiä ämärää, ja niin tulee se vähän masentunut tai semmoinen yksinäinen olo, että haluaa olla vain yksin neljä siinä sisällä eikä oikein ketään nähdä. Mutta kyllä mä oon itse pakottanut tyyliin pakottanut itseäni lähteä ulos tai juttelemaan muiden kanssa. Ja sitten tämä toinen yksi on, mikä uusi, mistä mä vielä puhunut, vesimies on energinen. Minä olen täysin energinen. Johtuu mun ADHD:stä esimerkiksi. Ja uudistushalun, mä en tiedä mitä se tarkoittaa, älyllisesti aktiivinen. No minulla on sitä älyä, ei nyt hirveästi oo. Mitä muuta täällä on. Täällä vesimies arvostaa ystävyyttä ja hyviä ihmissuhteita. Hänellä on
ylevät ihanteet, eikä hän valitse ystävien näiden aseman tai varallisuuden perusteella. Ja tämän mä tosiaankin allekirjoitan ja alleviivaan. Mulle ei ole henkilökohtaisesti mitään väliä, että onko se mun ystävä varakas vai rutiköyhä, vai onko se korkea-arvoinen tai korkeavirkainen vai ihan normaali tallaaja tai työtön. Mun silmissä sillä ei ole minkäänlaista väliä. Mulla vaan kiinnostaa oikeasti se ihmisen niinku persoonallisuus ja luonne ja sun muut, että se ystävyys ei tuu niinku ystävyys katso varakkuutta eikä asemaa. Sen mä allekirjoitan tosiaankin. Sitten täällä vaikka mitään. Tässä, tämä on hyvä. Jos sun nainen vesimies, niin en mä sitä vain luokkaa. Se ei liity millään tavalla minuun. No siinä nyt oli noita näitä. Nyt. Message. No, nyt on yksinä vesimies sitten lopulta pariutuu ja pyörittää itselleen pesueen. No ei ole vielä 33 vuoden aikana tullut sitä oikeaa parisuhdekumppania. Ja tämä tuohon lukematta. Ja se loppuu siihen. Mutta tämmöisellä videolla tällä kertaa. Ja tuohon alas. Tämä video alas on kommenttikenttä. Siihen alas saa kertoa ja sanoa, että mikä horoskooppi sä oot. Ja minkälaisia piirteitä sulla se horoskooppi tuo. Että tosi mielenkiintoinen kuulla, minkälaisia horoskooppeja täällä mun seuraajissa ja uusissa seuraajissa, vanhoissa seuraajissa on. Niin, mutta ei tässä muuta mitään, että ei muuta kuin hyvät iläiskot tai huomenna tai mikä onkaan, niin kun katsotaan tätä videota, niin mutta näkee meidän uutta videota. Nyt vain katso kuule uutta videota kohti. Pam!